käyvätkö jänkit tulee samaan aikaan? No juu, on, kyllä. Merkillinen keli. Sitten vielä tuo tuli toi Sakunkin audio tossa, niin kuin sä sanoitkin kanssa, niin aivan kuin vieressä olisi puhunut. Joo, ja ilman Auroran soundeja, mutta sillä oli joo, eikä 3, 4, 6 kanssa tullut yhtään Auroran soundilla, että oli ihan niin kuin skippiä. Kyllä, joo, tuli niin selkeästi. No toi jenkki tulee tossa lujaa nyt. Sitten kyllä, ja jenki pauha. Joo, kuuleeko se Ranua vielä vai? Joo, eli tuolla. No niin, hyvä sitten, joo. Jenkki rupes painaa sun yli melkein, että sillai, ei mitään, voitte taas kuulostella. Joo, se keli taitaa olla vähän sinne teidän suuntaan, nyt ettei tuu muita asemia. Joo, että se erilaisia lopetaan tässä alussa kuulostella. Ja omastamme tuli radioa äänet, että sanotaan nousevoa. Sitten tää meidän väli, ettei tuota esimerkiksi tosta Kuusamo-akselilta mitään. Okei, ja se hevon pituus selvää osalta takaa-osasta. Sopiiko Saku, jos mä otan pienen videon pätkän, niin voi se vaikka sinulle sitten linkittää, niin saat nähdä kuinka hienosti tuli. Saku, annapas tulla. No niin, nyt tää sitten menee videolla. No niin, selvä. Tuli videolla. Onko vielä se 3, 4, 6 kuulolla? Joo, täällä ollaan. Sama homma. Videolle menee. Sitten sinulla. Joo, täältä kans pistää linkkiä. Vähän yli 2 minuuttia, melkein kohta 3 minuuttia näyttäis olevan. Joo, kyllä. Selvä tämä. Onko pelit ollut hyviä? Eipä ne oikeastaan, aika surkeita. Semmosia. Joo, äsken tos mä katselin, niin. Olit ruvennut pelejä peloa. Joo, aina välillä innostuu pellaa. Joo, ei siinä mitään. Jatkakaa niin kiitti pätkästä ja katsella ja seurailla. Ei mitään. Kuule, kiitoksia pätkästä ja 7.3. Ja kuullaan taas, kun kelit salli. Näin teemme. Hei. Joo, moi. Kuuleeko 3, 4, 6 kauhean asema? No, vielä kuulla. Joo, hyvin se tännekin tulleet. Näin. Ei mitään, kiitti pätkästä ja katsella.